Mittipilke on kuin avokaado. Sisällä kova kivi, joka puhtuasti koittaa avokadon palasina salaattiin päästä. Mutta sisältö on pehmeää, hieman rasvainen, mutta kuitenkin joustavan liukas. No, haluaisitko Mitja kertoa nyt näille meidän ahkerille seuraajille, että mitä tänään täällä nyt syödään? Tänään syödään vaihtoehtosalaattia, jossa on tomaatin lisäksi myös muita juureksia ja vihanneksia. Ja ruohosipulia, joka on erittäin hyvä salaatin aines. Laittaisin myös valkosipulia, mutta satokauteen ei liittynyt ollut sellaista tarjolla. Tätä